Noni, hei kaikki, tässä on taas Fincubing ja tänään olisi vuorossa unboxaaminen Kubiclesta. Tässä on kaikki mitä tilasin tällä kertaa. Ensinnäkin tässä on tää Kubiclen uusi businesskortti, jossa on QR-koodi takana. Ja muuten ihan perus. Sitten seuraavaksi katsotaan tätä. Tilasin mun Guoguan Yueshaon yhden kulmapalan varaosana. Näyttää olevan ihan perushyvässä kunnossa. Eipä siinä mitään. Ihan tyytyväinen siihen. Sitten mennään näihin tarroihin. En tiedä mikä tää on, mutta varmaan mun tilauksen numero. Saan mennä pois. Katsotaan mitä täältä löytyy. Pari logoa. Gansin musta logo. Ja pari Kubiclen logoa. Näitä laitan joihinkin 3x3 ja 2x2 pitää vielä katsoa. Tän Gansin logon ainakin laitan tähän Gansiin. Ja tän Kubiclen logon saatan laittaa tähän Weipohon. Tai miten se nyt suomeksi lausutaankaan, mutta katsotaan se myöhemmin. Mennään nyt näihin tarroihin. Eli tässä on mulla ainakin 2 settiä Moju 2x2 tarroja. Käyn nopea nää sävyt läpi. Tässä on tosiaan Moju Pyraminx 1 sivu keltaisia tarroja. Sävyt on Fluoro Yellow mun mielestä, Fluoro Orange, Fluoro Green, perus valkoinen koska muuta ei oo, Light Red mun mielestä ja Ocean Blue. Ja tässä on vielä Gansin tarroja ja samalla väreillä. Tässä on vielä 2 sivua Yueshaon tarroja. Siinä oli tarrat. Ei sitten kun muuta kun mennään tähän pääasiaan tässä videossa, eli nämä kuutiot tietenkin. No niin, mä oon oikeesti tosi innostunut tästä. Mä en tiedä, mun äänestä ei välttämättä kuulu, mutta mä oon tosi innostunut. Mennään eka vaikka tähän Moju Weipoon. Mojun uusin 2x2. Mä oon kuullut tästä hyviä asioita muiden videoilla. Osa sanoo, että vähän niinku Dian. Osa sanoo vieläkin ihan samanlainen kuin Mojun kaikki uudet 2x2. Tahoin ite nähdä, että millainen tää on. Tosi tiukkaan täällä kiinni. Odottakaa hetki, mä yritän saada tän täältä pois. Noni, lähtihän se sieltä. Noni, ei muuta kuin sitten avataan tää ja päästään katsomaan miltä se tuntuu. Taas tää tästä apuvälineeksi. Noin. Noni, päästään katsomaan. Heti aluksi, en tiedä näettekö, mutta tästä ainakin mä pystyn selkeästi huomaamaan. Tässä on varsinkin punaisella sivulla näkyy aika paljon lubea tässä tarralla, mutta mä vaihan kuitenkin tarrat ja se nyt lähtee siitä ihan vaan nopeasti pyyhkäsemällä. Palaan vähän irti, mutta sen saa noin nopea takaisin. Ei muuta kuin ekoihin käännöksiin. Tää on... En tiedä. Mun pitää katsoa vielä tän kanssa. Tää ei oo kyllä ihan samanlainen kuin mikä Dian, mutta ei kyllä hirveästi samanlainen kuin Mojun uudet 2x2. Tykkään tästä itse asiassa aika paljon, miltä tää tuntuu nyt. Vedän nopea ratkaisun tästä. Aha, +2. No joo. Näyttää olevan kohtuu tiukalla ja ei oo kaikki sivut
selkeästikään yhtä tiukalla. Mut joo, pitää katsoa tuleeko tästä hyvä. Laitan tänne vähän Veit 4 koreen ja Maru paloille, niin pitää katsoa. Tästä saattaa tulla tosi hyvä. Mä näen, että tässä on kyllä paljon potentiaalia ainakin tulla mun meini. Mut joo, se oli Moju Weipo. Tiedättekö, jos huomasin muuten tässä lapussa, joka näissä nyt tulee aina mukana, niin jonkun omituisen jutun. Kun YJ on tietenkin niinku Mojun tuottaja. Se tuottaa Mojun kaikki nämä kuutiot. Sitten Mojusta lähtee vielä Kongs Design ja Guoguan. Mut sit tässä on tää joku ihmeen Mojuang, josta mä en oo ikinä ennen kuullut. Jos joku tietää, laittakaa kommentteihin mistä on kyse, koska mä mietin, että onks Mojulta taas tulossa joku uusi kuutioiden tekijä. Noniin, ja nyt päästään sitten tähän Ganssiin. Mä viime kisoissa testasin, jos oikein muistan, Emil Allan Ganssia. Ja miks tää sanoo? Gans 356S. Mä tilasin kyllä V2. Onkohan nyt lähettänyt mulle oikean jutun? Okei. Tää paperi pelästytti mut tosi pahasti, koska tässä lukee Gans 356S. Ja mä tilasin Gans 356 V2. Mut mä kävin nopea Kubiken sivuilla ja sain selville, että Gans 356 S niin on, sanos nyt, hopeanvärinen logo, mutta tässä V2 on kultainen logo. Niin, mä nyt veikkaan, että se on vaan tää paperi, jonka ne on laittanut. Gans laittanut tänne boksin sisään. Mutta joo. Täältä Gansin boksin sisältä löytyy myös varatarroja. Katsotaan nopea, onks nää samaa väriä kuin noi muutkin. Jep. Tällaista tylsää värimaailmaa. Application tape, se tulee ihan hyödylliseksi. Ja sitten täällä on vielä Gans-logo varalle. Ja tietenkin tää pieni homma, jolla voi kiristää ja löysentää tätä kuutiota, kun Gansilla on nämä ihmeelliset omat kiristystapansa. Mutta joo, päätin tilata sen ihan perusversion, koska tiesin, että mä kuitenkin tulisin vaihtamaan tähän tarrat, niin ei ole mitään järkeä käyttää sitä $1 enempää siihen parempaan versioon. Mutta joo, ei muuta kuin avataan tää ja katsotaan miltä tää lähtee tuntumaan. Oi, tää on kyllä tosi hyvä. No, siinä oli vähän lokappia, mutta tää tuntuu tällä hetkellä tosi löysältä. Joo, tää on tosi löysällä. Mun pitää kiristää tätä ennen kuin mä saan tehtyä mitään kunnon päätelmiä, että millainen tää kuutio on. Mutta joo, taas vois tehdä pikaisen ratkaisun. Joo, tää on vielä tosi löysällä, mun pitää todellakin kiristää tätä. Noin.
kyllä mä veikkaan, että tää voisi olla ihan hyvä kuutio. Pitää vaan yrittää saada vähän kireemmälle tätä ja laittaa vähän muuta lubea sisään. Katsotaan kuinka nopea tää on. Veikkaa, että pystyy vetää kyllä 180. Joo, pystyy vetää 180. Jää vaan vähän joskus paloista kiinni. Sitten kulmien leikkaus. Miksi mä en muuten tälle tehnyt kulmien leikkausta? Johtuu vaan siitä, että en hirveästi harrasta näitä kulmien leikkaukset-testejä suoraan, kun se saa kuution boksista ulos, koska silloin yleensä kuitenkin ei oo kuutio vielä hyvillä tiukkuuksilla tai mitä nyt onkaan. Mutta päätin nyt kattoo tän. Katsotaan mitä tästä tulee. Ei vielä ihan noin kaukaa. Yksi pala vetää reversejä kyllä ihan hyvin. Vähän enemmänkin. No joo, vähän enemmän kuin yksi pala. Se on suunnilleen se kohta, mistä vetää reversejä. Miten sitten normaali? Oho! Se vähän yllätti heti. Vetää ainakin puolet. Toisaalta tää on nyt vielä aika löysällä, niin pitää sitten katsoa mitä se tulee olemaan. Veikkaan, että sit kun saan tän tarpeeksi tiukalle, niin silloin tulee vetämään suunnilleen 1,5 palaa perus kulmien leikkausta. Mutta joo, kyllä tää Gans ainakin tulee olemaan mun backup maini, siitä mä oon varma. Mutta pitää katsoa pääseekö mun Guoguan Yueshiaan edelle kuitenkin mun mainin paikalle. Mutta joo, ihan hyvältä tää Ganskin tuntuu. Mutta joo, tää video alkaa olemaan tässä. Tässä on kaikki mitä tilasin tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte. Itse asiassa ennen kuin mä lopetan vielä, sanon, että kummastakin näistä kuutioista tulee vielä arvostelut. Joten odottakaa sitten sitä, että ne tulee jossain tän ja seuraavan viikon aikana. Joten ei muuta kuin kiitos kun katsoitte ja pitäkää koko loppupäivä hauskaa.